Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoma oikeat mielipiteet. Let's listen to this. Vaalialusviikolla jokaisesta puoluetuutista on taas puskenut toinen toistaan karsempaa nami-nami-politiikkaa, sisällöttömiä vaalilupauksia, populistista poliitikointia ja jopa suoraan äänestäjien silmän kusemista. Enemmän tai vähemmän kaikki puolueet on keskittynyt suomalaiselle politiikalle niin tuttuun demarointiin, jossa erilaisille äänestäjäryhmille luvataan kaikkea kivaa ja ilmasta, mutta maksajaa näille lupauksille ei yleensä ilmoiteta, tai jos ilmoitetaankin, niin se on sitten joku muu, eikä varmasti ainakaan se äänestäjä, jolta ääntä yritetään kosiskella. Näistä eri puolueiden maailmaa syleilevistä kunnallisvaaliohjelmista olisi saanut useammankin vlogi aikaiseksi, mutta laitetaan nyt pari nopeata esimerkkiä. Mun oma puolue Kokoomus tarjoaa harrastustakuuta, keskusohjattua kulttuuritarjontaa, maksutonta varhaiskasvatusta ja maailman parasta koulua. Paradoksaalisesti nämä on samoja teemoja kuin demareissa, vasemmistoliitossa ja vihreissä, kovia arvoja ja epäoikeudenmukaisia leikkauksia vastustavien vasemmistopopulistien kunnallisvaalilupaukset. Kolmesta jälkimmäisestä vaan puuttuu kaikki viitteet talouden tasapainotustoimista, ja ne on korvattu entistä villeimmillä lupauksilla uusista saavutetuista eduista ja tulosiirroista. Keskusta taas lähti näihin kunnallisvaaleihin nettidomainilla www.huolenpitoa.fi. Siis ei Jeesus. Kasku ei www.pörrösiäkissanpentuja.fi. Kepun kuntavaaliohjelmasta löytyy sisällötöntä huttua urheiluseurojen järjestämistä iltapäiväkerhoista, kiertotaloista ja siitä, kuinka kuntien tulee tukea niiden asukkaita aina hengittämisestä pyllyn pyyhkimiseen. Konkreettia sieltä ei taho löytyä, läpeensä onto-ohjelman tilkkeeksi sen enempää kuin perussuomalaisillakaan, joten kunnallisvaaliohjelma on sitä tuttua itteensä. Ja se typistyy mielestäni aika oivasti kappaleeseen, jossa todetaan, että 9000 kilometriä kulkeneen broilerin syöttäminen lapsille ei voi olla järkevää mistään näkökulmasta katsoen. Ihmiset matkustakoot ja tutustukoot maailmaan, mutta annetaan broilerin pysyä omassa maassa. Mitäpä tuohon lisäsi tällainen suomalainen Y-sukupolven kasvatti, joka on globaalin markkinatalouden ansiosta välttynyt elämältä siinä kehitysmaassa, johon meidän isovanhemmat syntyi noin 100 vuotta sitten. Mä meinasin tätä käsikirjoitussa tehessä jo kirjoittaa, että onneksi puolueet ei kuitenkaan lanseerannut mitään lastensuukottelukampanjoita, mutta sitten mä erehyin vihreitten nettisivulle. Koska onko pliisumpaa tappaa tuo esiin vihreitten humaaneja ja luontoarvoja kuin Villi Niinistö metsässä lasten kanssa? Vihreitten vaalimateriaali ei tälläkään kertaa maattomuudessa jätä ketään kylmäksi. Onhan samaa Niinistö henkilökultin ympärillä rakennettu lastensuukottelutaktiikka puru aikaisemmissakin vaaleissa. Harmi, että kepulaiset ehti vaan varata sen www.pörrösiäkissanpentuja.fiin. Aivan kaikkia kunnallisvaaliohjelmia mä nyt en jaksanut käydä läpi, mutta ainakin 5 suurimman puolueen joholla tästä katastrofista ei puutu enää kuin ne vuoden 2007 eduskuntavaaleista tutut houreet jakovarasta, johon nojaamalla puolueet lupas kulta ja mirhamia suomalaisille vastineeksi oikeista valinnoista äänestyskopissa. Heti noitten vaalien perään tietysti tapahtui se talousromaus, johon sen enempää Suomen kunnissa kuin eduskunnassakaan ei ole vielä oikein herätty reagoimaan. Puoluejohtajat kyllä puhuu kipeistä päätöksistä aina kun pitää selitellä, että miksi ihan kaikkea vaalien alla luvattua ei voi hopealautasella ojentaa äänestäjille. Ja koska äänestäjät on jo näressään siitä, ettei talouskurimuksen aikana ole saatu ihan kaikkea mitä poliitikot on tyhmyksissään vaalien alla luvanneet, niin ne oikeasti tarpeelliset rakenteelliset muutokset ja talouden tasapainotustoimet on jätetty tekemättä urapoliitikkojen ostaessa ääniä seuraavia vaaleja varten. Mitä lähemmäs vaalipäivä tulee, sitä harvempi ehokas on valmis ääneen myöntää, että jos suomalaiset poliitikot ei juota kansalle sitä rapautuvan kansantalouden korjaamiseksi tarvittavaa katkeraa kalkkia nyt, niin velkojat tulee juottaa sen kalkin tuleville sukupolville vielä korkojen kerran. Mä toivonkin sydämestäni, että menokuria ja talouden tasapainottamista ainakin juhlapuheessa ajava
kokoomus nousee puolueena vastuunkantajaksi sen sijaan, että se yrittää löytää kannattajia nami-nami-politiikalla. On äärimmäisen surullista sanoa, mutta käytännössä ainoa talouskuri ja johdonmukaisesti ajava puolue on eduskunnan ulkopuolinen liberaalipuolue, jolla toivottavasti on ensimmäiset valtuustopaikat tulevien vaalien jälkeen. Tsemppiä teille vaan! Puolueiden nami-nami-kilpailun lisäksi oksennusreaktiota ainakin meikäläisessä aiheuttaa ne erinäisten ehdokkaiden vaalimainokset, jossa yritetään sisällöttämällä hyvesignaloinnilla kammeta itteen luottamustehtäviin. Esimerkiksi vaikkapa tyyliin enemmän suvaitsevaisuutta ja välittämistä, vähemmän rasismia tai inhimillisyyttä, ihmisyyttä, hyvinvoinnin puolesta tai elämän puolella. Tai sitten vaihtoehtoisesti yritetään ostaa tie jonkun eturyhmän sydämeen, kuten lapsiperheiden asialla, tai vanhuspalvelut kuntoon, tai sosiaalipalvelut turvattava, tai perkkaan asukkaiden puolesta. En mä nyt siis sitä tarkoita, että nämä asiat olisivat jotenkin sinällään vastustettavia, mutta sitä mä tarkoitan, että ne on niin itsestään selviä, ettei niistäkään kukaan ole varsinaisesti eri mieltäkään. Tuskipa kukaan pyrkimässä politiikassa eteenpäin teemoilla syrjinnän ja rasismin puolesta, kuolema kaikille, toivottavasti kaikilla on aivan paskaa. Yhtä hyvin voi sanoa vaikka, että kaiken hyvän puolesta kaikkea pahaa vastaa, tai katsokaa, olen hyvä ihminen, tai minä annan jonkun muun rahat juuri sinulle, jos äänestät minua. Sillä erotuksella tietysti, että nämä jälkimmäiset ei ole aivan yhtä mauttomia kuin nuo ensimmäisten esimerkkien mukadiskreetit nami-nami-hömpät. Ja sitten on tietenkin ne avainsanat, joita viljelevät ehdokkaat saa ainakin meikäläisessä aikaa samanlaisia puistatuksia kuin vaikka Bumtsi-Bumin yhteislaulut, itkemiset, jossa on laulu urheilija julkisheraality TV:ssä tai muu vakinainen kollektiivinen tunnemasturbointi, jolla ei ole mitään tekemistä poliittisen kyvykkyyden tai argumentoinnin kanssa. Isä, vaimo, polkupyöräilijä. Normaalit motoriset taidot omaava ihminen oppii polkupyöräilleen tarha-iässä ja jopa aivan täysin elämänhallinnan menettäneet ihmiset voi mennä vaivatta naimisiin tai hankkia lapsia. Ei nuo asiat kerro ihmisen aatemaailmasta tai poliittisesta kyvykkyydestä yhtään mitään. Päinvastoin, jos sun ehokas ei ole kyennyt konkretisoimaan kunnallispoliittisia tavoitteitaan tuon pidemmälle, niin suosittelenpa, että etit vähän reaalimaailmaa konkreettisemmin ja rationaalisemmin jäsentelevä ehokkaan. Koska suomalainen politiikka on muuttunut elämäntapapöyristyjien, puolesta loukkaantujien ja demagogien temmellyskentäksi, niin mä täsmennän vielä ihan varmoin vuoksi, että tavoitteet esimerkiksi sairaiden hoitamiseksi, köyhien nostamiseksi köyhyydestä tai laadukkaan koulutuksen takaamiseksi on niin universaalisti hyväksyttyjä asioita, että mun mielestä niiden korostaminen vaalien alla on vain itsestäänselvyyksien toistelemista ja poliittista käsiä heiluttelua. Suomessa on vuosikymmeniä hyvinä taloudellisina aikoina luotettu globaalien markkinoiden raahaavan meidän vientiä ja sisämarkkinoita mukanaan. Ja sitten taas huonona taloudellisina aikoina kirjoitettu tulevien sukupolvien nimiä velkasopimuksiin. Tätä nopeasti uudistuvassa maailmassa menneisyyden rakenteisiin tarttuvaa ja saavutettuja etuja velkarahalla paisuttavaa politiikkaa on tehneet juuri ne poliitikot, jotka väittää olevansa huolissaan tulevista sukupolvista. Ja on mun mielestä suoraan sanottuna huolestuttava, kuinka hyvin tämä demagogia ja populismi suomalaisia uppoo tällä hetkellä. Tämän kaiken on pakko muuttua niin kunnallisella, valtakunnallisella kuin Euroopan tasollakin, jos me halutaan edes esittää, koska olemme huolissamme meidän lapsista ja yhteiskunnan vähäosaisista. Eritoten suomalainen vasemmisto, eli demarit, vasemmistoliitto ja vihreät on saatava ymmärtää piakkoin, että jäykkään työmarkkinasääntelyyn ja korkeaseen verotukseen takertumalla sekä tietysti kaikkea muutosta ja reformointia vastustamalla kustaan pahiten just nuorten sukupolvien pakkeihin. Sama koskee kepulaisten alueellistamis- ja maataloustukifetissiä, kokoomuksen haluttomuutta luopua yritystuista, RKP:n takertumista pakkoruotsiin ja perussuomalaisten kroonista globaalin markkinatalouden pelekoa. Siksi keskustelun pitäisikin keskittyä poliittisilla tavoitteilla ja itsestäänselvyyksillä hurskastelun sijasta uskottaviin esityksiin keinoista saavuttaa kaikki nuo ylevät tavoitteet. Esimerkiksi me vapausaatteen kannattajat, liberaalit,
Me ei haluta kenenkään kuolevan nälkään tai sairauksiin tai alistaa suomalaisia korporatistien panttivangeiksi. Vaikka julkisessa keskustelussa varsinkin vasemmistolaiset poliitikot monesti tällaista kuvaa tykkää meistä maalata. Me nähdään talouden tasapainotustoimet, monopolien ja kartellien purkaminen, tehokas kilpailu, verotuksen keventäminen ja muut markkinoiden sekä yksilönvapautta edistävät toimet nimenomaan edellytykseksi sen kakun leipomiseksi, josta rahat julkisen sektorin pyörittämiseen, sairaiden hoitamiseen ja lasten kouluttamiseen sitten jaetaan. Ja meitä on lähes kaikissa puolueissa. Sosiaalisen median kautta mä oon tutustunut pitkään liutaan puolueaktiiveja, jotka ei pysty sitoutumaan oman puolueensa lanseeraamiin nami-nami-kampanjoihin. Eritoten vihreissä tuntuu olevan paljon markkina- ja arvoliberaaleja, jotka ei kannata puoluejohtonsa ajamaan velkaelvytystä ja näkee esimerkiksi ydinvoiman potentiaalin vähäpäästöisenä energiamuotona. Mutta silti vihreissä valtaa pitää niinistöläinen populistiklikki, joka on kerännyt oma kannatuksensa naukumalla siitä, kuinka milloin minkäkin poliittisen vastustajan ulostulo on ollut pelottavaa, kylmäävää ja pöyristyttävää. Ja vaikkapa Persuussa sitten taas on paljon ihmisiä, jotka ei ole ollenkaan niin arvokonservatiivisia kuin Tim Il-Soinin oma esikunta. Nämä tulevaisuuteen katsovat liberaalit, rationalistit ja tieteellisen maailmankuvan ohjaamat aktiivit ja ehokkaat on saatava puolueesta riippumatta nostettua omissa puolueissaan valtaa, jotta Suomen taloudesta saadaan vielä pelastettua se, mitä pelastettavissa mahtaa olla. Siksi kannattaakin äänestää viisaasti. Espoossa se tarkoittaa luonnollisesti mua, numerolla 88, mutta jos onkin käynyt niin hassusti, että näet esimerkiksi perustan näistä mun viisasteluista, tai et halua jostain syystä äänestää kokoomuksen ehokasta, niin mä oon kerännyt tuohon alle listan myös muista liberaaleista, tai muuten vaan fiksusta ehokkaista eri paikkakunnilta, ja kannattaa tsekata ne läpi, jos et ole vielä ehtinyt käydä vaaliuurnilla. No, vitsi. Se www.pörrysiäkissanpentuja.fi on mun nimissä. Oli miten oli. Jos jaksat katella tänne asti, niin oletettavasti tää resonoi sussa hyvässä tai huonossa. Jos näin on, niin muista painaa peukkua ylös tai alas. Muista jakaa sosiaalisessa mediassa. Muista ehdottomasti tilata tää YouTube-kanava ja tuu vaikka jatkaa juttelua Facebookissa. Ei muuta kuin ensi kertaan. Se on moro. Listen to this. Hit.